Terve vaan kaikille, Dystopia-Artist täällä, ja tänään mä ajattelin opettaa teille vähän, tai oikeastaan aloittaa tällaisen sarjan, jossa mä opetan ihmisille Cinema 4D:n käyttöä, eli tutoriaalisarjan. Mutta ennen kuin aloitetaan mitään täällä, niin mä haluaisin näyttää teille jotain. Kattokaa ihan käsittämätöntä. Mun piti tehdä 400 subajan video, ei onnistunut. Mun piti tehdä 500, ei onnistunut. Nyt niitä on 826. Uskomattoman iso kiitos kaikille kanavan tilanneille ihmisille. Ja tässä on sitten jotain vastineeksi, eli tutoriaalin pätkää. Eli lähdetään liikkeelle ihan perusteista, koska mä en aio tehdä sellaisia tutoriaaleja, missä mä kerron teille yksittäisen efektin tai jonkun vastaavan tekniikan. Eli tarkoituksena olisi opettaa itse ohjelman käyttöä vähän tarkemmin ja perusteellisemmin. Lähdetään liikkeelle tästä user interfaceista eli käyttöliittymästä, koska on hyvä tuntea, miten ohjelma toimii, miten siellä liikutaan, ennen kuin aletaan tekemään mitään ihmeellisempää. Eli aloitetaan täältä yläpalkista. Ihan vasemmalla on eteenpäin ja taaksepäin nappulat painikkeet, eli toimii ihan niin kuin missä tahansa muussakin ohjelmassa. Eteenpäin, taaksepäin, Ctrl-Z, Ctrl-Y. Viikanäppäiminä. Sitten valintatyökaluja. Näistä 4 lisää myöhemmin. Itse asiassa nyt mä lisään tänne täältä jonkun objektin, että me nähdään mitä me tehdään. Eli esimerkiksi tällainen kube eli kuutio. Eli Cinema 4D lisää aina uudet objektit keskelle vakiona, jos täältä vaan tekee niitä, valitsee listasta, niin se lisää ne aina keskelle tätä 3D-maailmaa joka kerta. Näin, se on hyvä muistaa. Niitä voi myös luoda muilla tavoilla, mutta tässä vaiheessa tehdään näin. Sitten me voitaisiin vähän vaihtaa tän väriä. Täältä, aina kun te valitsette jonkun objektin täältä oikealta listasta, niin kuin tämän kuben, eli kuution, niin siinä on tämmöinen basic, eli siinä on sen ihan perusominaisuuksia sen kohteen, mikä on valittuna, nimi, taso, miten se näkyy milläkin renderöitäessä ja editorissa. Sitten voi myös käyttää erilaisia värejä, eli jos painaa täältä valitsee on, niin voi valita jonkun selkeämmän värin, jotta se erottuu tuosta taustasta paremmin. Sitten pitää tietty pystyä liikkua täällä 3D-maailmassa, eli tähän on 2 tapaa oikeastaan, eli täällä oikeassa yläkulmassa on tällainen perus dragki, se niin kuin vetää sitä voi vedellä eri suuntaan. Sitten on zoomi, pyöritys ja tätä ikonia painamalla päästään tällaiseen 4 näkymän tilaan, jossa on 1 ylhäältä, 1 edestä ja 1 oikealta, 1 kuva. Ja niiden kaikkia tiloja pystyy vaihtamaan. Täältä käydään ne läpi joskus myöhemmin. Mutta näiden välillä voi vaihtaa myös painamalla hiiren rullaa, eli keskinäppäintä, ihan miten vaan. Sitten toinen vaihtoehto on painaa Alttia. Ja jos painaa Altin pohjaan ja painaa hiiren rullaa, niin pystyy siirtymään. Sitten jos painaa vasenta painiketta, niin pystyy pyörittämään ja oikeata pohjassa niin pystyy zoomaamaan. Täällä ensimmäinen työkalu on Move eli liikuttaminen. Näistä nuolista
painamalla. Sitä voi liikuttaa Y, X ja Z-akselien mukaisesti 3D-avaruudessa. Ja jos ottaa kiinni näistä kahden akselin välissä olevista hakasista, mikä kahvasta, niin niitä voi liikuttaa kahden akselin mukaisesti samaan aikaan. Seuraavaksi täällä on skaalaustyökalu, joka toimii perusobjektien kanssa aina samalla tavalla. Eli ihan sama, mistä näistä eri akselista otetaan kiinni, suurentaa sitä kaikkien akselien mukaisesti yhtä paljon. Seuraavaksi tulee pyöritystyökalu Rotate, eli toimii samalla periaatteella. Jokaisesta akselista se pyörii eri suuntaan, eli sen akselin mukaisesti. Ja sitten voi myös valita täältä keskeltä tai vaan painaa minne tahansa tänne ulos ja se pyörii vapaasti. Näin. Sen jälkeen tässä on tällä kertaa siinä näkyy se edellinen työkalu, tai siinä näkyy aina se viimeisimmät työkalut, mitä on käytetty, eli nyt sieltä löytyy nämä 3 työkalua, mitä mä oon käyttänyt. Se on tosi näppärää, jos sä käytät vaikka täältä jotain työkalua, sanotaan näin, niin sitten kun sä oot tehnyt taas muutamia muutoksia, niin sä pystyt nopeasti mennä tästä takaisin siihen työkaluun, eikä sun tarvitse lähteä etsiä näistä ylävalikoista, joissa on tosi paljon työkaluja ja niitä on vähän vaikeampi muistaa, mistä ne löytyy. Seuraavaksi täällä on X, Y ja Z. Ja nyt jos katsotaan, niin ne on kaikki valittuina aluksi. Eli se tarkoittaa sitä, että voitte nähdä noista akseleista, että miten ne muuttuu. Ja jos me laitetaan niitä pois ja päälle, niin niistä tulee taas himmeämmät. Eli nämä X, Y ja Z vaikuttavat siihen, mitä näistä akseleista voidaan käyttää, mutta ne eivät vaikuta tällaisiin perusobjekteihin ennen kuin ne on muutettu muokattaviksi, josta puhutaan sitten taas vähän myöhemmin. Tämä seuraava painike, Coordinate System, se määrittää, minkä mukaisesti tämä akseli määräytyy missäkin työkalussa. Eli nyt se on tämän maailman mukaisesti, eikä objektin mukaisesti. Koska jos me käännetään tämä vaikka tällaiseen kulmaan, niin kuitenkin tämä akseli menee tämän objektin suuntaisesti ja se liikkuu näihin, se akseli kääntyy sen objektin mukana. Mutta jos me mennäänkin ja painetaan tätä nappulaa, eli tätä Coordinate System painiketta, niin nyt se liikkuu taas tämän 3D-maailman X, Y ja Z akselien mukaisesti. Eli näin. Seuraavaksi erittäin tärkeitä painikkeita. Render View, eli renderöi tämän 3D-maailman tästä painikkeesta. Pikanappaan Ctrl R. Eli se tässä ikkunassa, jota sanotaan viewportiksi, niin siinä näkyy vain sellainen nopeasti muokattava, nopeasti liikuttava, missä voi nopeasti tehdä muutoksia ja se niin kuin näkyy FPS on suhteellisen korkealla. Eli on helppo työskennellä, että jos se joka kerta renderöisi tämän kuvan, niin kuin laskisi kaikki valot ja varjot ja materiaalit, niin tämän muokkaaminen olisi niin hidasta, että kukaan ei tekisi sitä, tai ehkä joku hullu. Mutta tarkoituksena, että tässä saa sen nopean kuvan siitä, että miltä se näyttää, ja sitten se renderöidään tätä painiketta painan, ja tämäkään ei ole muuta kuin tässä viewportissa, eli editorissa renderöintiä. Tästä ei voi tallentaa kuvaa mihinkään. Eli se tapahtuu tämän toisen painikkeen avulla, jossa se
avaa sen uuteen ikkunaan ja täällä me voidaan, jos me renderöidään useampi kuva täällä, no, olisi ehkä hyvä vaihtaa hieman. Ja me voidaan selata näitä eri rendauksia. Näin, tämän voi sulkea sitten ihan tästä X:stä. Seuraavaksi on painike, josta avautuvat renderöintiasetukset, eli täältä löytyy kaikki, mikä vaikuttaa siihen lopulliseen kuvaan, mikä renderöidään, eli resoluutio, frame rate, eli kehysnopeus, kuinka monta kuvaa sekunnissa, mitkä frameit renderöidään, ja tosi paljon asetuksia, joilla voidaan parantaa renderöintiä, mutta myös samalla hidastaa renderöintiaikaa. Eli aina kun lisätään jotain efektejä, niin pitää ottaa huomioon, että se lisää sitä aikaa, mikä siihen renderöintiin kuluu. Seuraavaksi tulee tämmöinen painike, jossa on kuutio, eli täältä voi luoda kaikkia perusprimitiivejä, mitä Cinema 4D:ssä on käytettävissä. Nämä nyt on tosi yksinkertaisia sylinteriä, kuutiota, pyramidia, kapselia. Eli niin kuin mä jo sanoin, se luo ne aina tänne keskipisteeseen, joka on merkattu taas tällaisella yhdellä akselien leikkauspisteellä. Näin. Eli niitä voi simppelisti luoda painamalla tätä pohjassa ja valitsemalla haluamansa primitiivin. Eli tästä seuraavasta painikkeesta täällä saa erilaisia viivoja, janoja, käyriä. Eli nämä ovat tällaisia oikeastaan polkuja, kaksiulotteisia, jotka määräytyy pisteiden ja niiden välisten viivojen mukaan. Eli sieltä löytyy tekstiä, ympyrää, tähteä ja vapaasti kädellä piirrettävää viivaa, sellaista hammaspyörää. Seuraavaksi tullaan niin sanottuihin NURBS-objekteihin, joilla voidaan luoda näistä äsken läpikäydyistä janoista, viivoista, splineista 3D-geometriaa. Eli yksinkertaisin esimerkki voi olla vaikkapa tällainen neliö, joka lisätään Extrude NURBSiin vetämällä se täällä oikealla listassa hierarkiassa Extrude NURBSin sisälle, jonka jälkeen tämän NURBSin asetuksista pystytään säätämään täältä object-valinnasta, kuinka paljon ja mihin suuntaan se tätä extrudaa, eli siirtää ja luo siihen välille uusia polygoneja. Helpompi tapa sijoittaa tämä spline tämän NURBSin sisään on painaa alttia pohjassa, kun valitsee tämän NURBSin, jolloin se sijoittaa sen automaattisesti sen sisälle, tämän NURBSin sisälle. Sen jälkeen on vuorossa joukko, jota on vähän vaikea määritellä. Siellä on erilaisia mallinnuksessa apuna käytettäviä työkaluja, joita käydään läpi sitten myöhemmissä tutoriaaleissa. Seuraavaksi vuorossa ovat deformerit, eli ne muuttavat kohdetta, objektia jollain tietyllä tavalla, eli kuutio takaisin. Ja täältä object-valinnasta voidaan lisätä lisää segmenttejä. Ne saa näkyviin täältä displaysta lines valinnalla, eli toinen ylhäältä. Ja nyt meillä on tässä meidän cubissamme hieman enemmän edgejä, eli edge on aina tällainen sivu, polygonin sivu. Polygoni on aina yksi edgeen muodostava pinta, ja verteksi on yksi tällainen piste, joten välillä noita edgejä on, eli vertex-piste. Niin nyt kun meillä on tässä enemmän geometriaa, jota muokata,
voimme lisätä siihen yksinkertaisen deformerin, esimerkiksi bendin, vetää sen kohdalleen ja lisätä sen tämän kuution sisään täällä hierarkiassa. Tämän jälkeen näitä asetuksia säätämällä voidaan muuttaa tämän objektin tilaa. Ja mitä enemmän segmenttejä tässä meidän objektissamme on, sitä paremman näköistä jälkeä saadaan aikaan, koska jos siinä olisi vain yksi segmentti, se vääristyy todella voimakkaasti. Mutta mitä useampia siinä on, niin sitä paremmin se toimii ja ei vääristy. Seuraavan painikkeen alta löytyy erilaisia renderöintiin liittyviä elementtejä, esimerkiksi lattia. Niihin perehdytään sitten myös myöhemmissä tutoriaaleissa. Seuraavaksi on vuorossa kamerat, joilla voidaan tehdä erilaisia animaatioita, jossa kamera liikkuu. Ilman kameraa tällaisia animaatioita ei voi toteuttaa. Sen jälkeen valot, niistäkin tarkemmin myöhemmin, toimivat suhteellisen simppelisti. Niin kuin aikaisemmin mainitsin, täältä oikealta puolelta löytyvät kaikki tähän 3D-maailmaan sijoittuvat objektit. Eli jos niitä luodaan lisää, ne näkyvät kaikki tuolla listassa. Ja niillä voidaan luoda hierarkioita, eli määrätä, miten ne käyttäytyvät suhteessa toisiinsa. Eli jos otetaan vaikka tämä rinkula, joka tehtiin, ja vedetään se tämän kuution sisälle, eli pudotetaan sen sisälle, se luo automaattisesti hierarkian, jonka mukaan jos me siirrämme tätä kuutiota, torus eli rinkula siirtyy sen mukana, mutta tämä ei estä meitä siirtymästä tätä rinkulaa erikseen. Ja näitä voi lisätä käytännössä loputtomiin peräkkäin erilaisiin hierarkioihin. Objekteja voi kopioida valitsemalla, painamalla kontrollia ja vetämällä uuden objektin alemmas tai ylemmäs listaan, jolloin meillä on uusi vastaava kopio tästä objektista. Toinen tapa on valita objekti joko täältä tai sitten täältä editorin näkymästä ja painaa Ctrl+C, Ctrl+V, joka tekee täysin saman asian, paitsi että se luo sen uuden kopion aina ylimmäksi tuonne hierarkiaan. Täältä oikealta löytyy vielä yksi työkalurivi, mutta siihen liittyvät asiat kuuluvat enemmänkin Polygon-mallinnukseen, jota emme käsittele tässä jaksossa. Mutta perusideana se, että mikä tahansa objekti primitiivi voidaan muuttaa muokattavaksi tästä nappulasta tai painamalla C-tä. Ja sen jälkeen voidaan joko valita yksittäisiä vertex-pisteitä, siirtää niitä yksittäisiä edgeä tai useampia, totta kai, tai kokonaisia polygoneja. Mutta sen jälkeen kun objekti on muutettu editoitavaksi, muokattavaksi, niin sen jälkeen sen perusasetuksia ei voi enää säätää. Se muuttuu polygon-objektiksi. Ja takaisinpäin pääsee tietenkin Ctrl+Z, mutta se nyt ei ole aina paras ratkaisu. Eli täältä alhaalta löytyy vielä aikajana, jonka esiasetuksena on 0–90 freimiä, joka tarkoittaa tällä hetkellä kyseisessä projektissa, jonka frame rate on 30 freimiä sekunnissa. Se tarkoittaa 3 sekuntia oikeassa ajassa. Ja tätä freimien määrää voi helposti vaihtaa täältä kirjoittamalla halutun määrän tähän laatikkoon, jonka jälkeen voidaan lisätä tätä aluetta aikajanalle. Ja tätä aikajanaa käytetään animoitaessa objekteja.
Ja siihen perehdytään tarkemmin myöhemmissä tutoriaaleissa. Eli täällä on perus eteenpäin, taaksepäin, nappulaa, pikakelausta alkuun loppuun. Eiköhän tämä ollut tässä perusteiden osalta. Jatketaan sitten hieman tarkemmin myöhemmissä tutoriaaleissa.